Perjantai 21. joulukuuta. Otin käänteiset juoksupitsat. Maksoin, muuten syön. Fucking nerokasta. A-kerho Daami Dallas pizzamesta ohi, just kun mä olin saanut läty kukkiva turpani eteen. Juoksi Euko kiinni ja oli pyytämässä sitä treffeille, kun suusta ryöppys muutama sana norjaa ja litra eilistä kebabimättöä. Suoraan Kimma Koiville. Olisi voinut mennä paremminkin, mutta ei mennyt. Nyt vaan tuli premature laatta syöksy. 7 päivää ensi ilta. Juoppahullun päiväkirja Leffateatterissa kautta koko kännisen maan 28. joulukuuta. Osta lippusi ennen kuin raat menee hulluksiin. Hui!